Joo, terve taas teille kaikille YouTuben ihmetyypeille. Mulla meni vähän se vaahtokarkki homma pieleen. Ihan parin syyn takia. Tässä on minun siskon kissa Noksu. Eli Nokinenä. Noksu on tän nimestä lyhenne. Tuskin ketään haittaa, jos se näkyy tässä videossa. No, eli nyt minulla on syysloma. Ja tänään on tuo torstai. Joka tapauksessa minä aloitan varmaan kohta niiden pelivideoiden tekemiseen. Minulla on kuvausohjelma, mutta minun kaveri tekee YouTubeen video siitä, miten sitä käytetään. En osaa käyttää sitä, se on englanninkielinen, enkä minä osaa hyvin englantia. No. Mie tein semmosen My Day-videon siinä samalla siihen vaahtokarkkihaasteeseen, mutta sekin meni ihan parin syyn takia. No. Joka tapauksessa nyt jo vähän jumissa taas. Joka tapauksessa nyt me yritin tehdä kuitenkin siinä videossa maitohaastettakin ja sekin meni vähän pieleen. Ja itteni takia, kun ei ollut 3 litraa maitoa. Ja sen videon me yritin kuvata minun iskan luona, mutta ei onnistunut. Se sisältyi myös siihen My Day videoon. Tuo oli tosi kiusallista. No. Joka tapauksessa nyt on ihana torstai minun syyslomassani. Menen lauantaina serkkujeni luokse yökylään. Niin. Mie saatan onnistua järkkää sieltä jotakin videoa YouTubeen. Tykätkää, niin jos haluatte sieltä videon, niin tykätkää. Jos ette, dislike. No joka tapauksessa tykätkää, tilatkaa, käykää kattoo minun muita videoita. Ja niin poispäin. Se on sitten moro. Mitä mieltä olet tästä pienestä söpöstä kissasta? Tykkää, jos haluat nähdä sen vielä joskus minun videoissani.